Tervehdys vaan kaikille kansalle. Täällä olisi Homojonne, eli Otto Taival, ja minä toivotan teidät kaikki tervetulleeksi. Tällä videolla minä kerron teille minun Euroviisurankingin tämän vuoden 2021 viisubiisistä ja myös kerron teille hieman mielipiteitäni näistä biiseistä. Korkkaa siis energiajuomasi ja ota mukava asento. Tänä vuonna Rotterdamissa järjestettävissä Euroviisuissa on mukana 39 maata. Aloitan tämän listauksen mielestäni surkeimmasta biisistä ja jatkan siitä aina ylöspäin kohti niitä upeita biisejä, joita rakastan tänä vuonna eniten. On tärkeää muistuttaa, että listaus on pelkästään oma henkilökohtainen mielipiteeni, enkä todellakaan edellytä, että kaikkien olisi oltava samaa mieltä kanssani. Kerron myös biisistä mielipiteeni juuri sen verran kuin haluan, mutta kuitenkin vähintään pari sanaa. Eiköhän nyt sitten aloiteta. 39. eli viimeinen kappale on Israelin Eden Alenen Set Me Free. Ja tää vaan tähän ei vaan pysty. 38. on Saksan Jendrik I Don't Feel Hate. Mä vihaan tätä biisiä aivan yli kaiken. Se kuulostaa just sellaiselta biisistä, joka on vaan jäänyt jonnekin roskabiisikansioon, josta se on sitten kannettu, kun ei oikeastaan saatu parempaakaan tehtyä. Ja itse tästä Jendrikistä laulajana tulee fiilis, että hänetkin on vaan vetästy jostain YouTubesta vain sen takia, että hän olisi jollakin tavalla suosittu, ja sen olisi ajateltu olevan tärkeämpää kuin esimerkiksi esiintymistaidot. Tai eihän itse asiassa Jendrikin esiintystaidoissa tai laulutaidoissa nyt ihmeellisemmin vika ole, mutta tämän biisin myötä vaan siitä tulee sellainen fiilis. Ja muutenkin itse biisi on sellainen todella good vibes only, ei vihaa, vain hyviä fiiliksiä, en tänne samalla lailla vihaa kuin sinä. Ja siitä tulee todella sellainen toksisen positiivinen fiilis. Meininki on jo silleen ihan ok menevä, mutta biisi on vaan niin keskeneräinen, jopa tiinnäisen kuuloinen, ettei sitä itsestään pysty nauttia, vaikka kyllähän se pistää vähän sen jammailemaan vaistomaisesti mukana. Vaikka nyt paljon esityksistä aiokkaan puhua, on pakko kysyä, että mikä helvetin jättikäsi siellä lavalla on ja miksi se saa näyttää keskisormen, mutta Suomi ei. Onko muka lapsiystävällisempää se, että ihmisen kokoinen käsi näyttää keskisormea aina, kun puvun sisällä oleva tyyppi tekee kädellään jotakin muuta kuin pitää sitä ylhäällä? 37. on Puolan Rafal, jonka biisi on nimeltään Teride. Tämä biisi on niin massaa, että kun mä kuuntelin näitä Euroviisubiisejä, mä en edes huomannut tämän soivan. Tokihan se syy voi olla enemmän mun omassa keskittymiskyvyssäni, mutta kyllähän tää varsin massaa on. Ei tää sinällään herätä sellaisia minkälaisia tunteita, tää on vaan sellainen rallatus, joka ehkä iskee johonkin muihin, mutta ei niinkään minuun. Tästäkin tulee vähän sellainen fiilis, että tääkin biisi on sellainen huonompien biisien kansiosta kaivettu ja vaan lykätty ensimmäiselle halukkaalle. Tokihan ei tää nyt sinällään sellainen huono ole, mutta eihän nyt tästä kauheasti hyvää sanottavaakaan ole. Et lauluosuudet on vähän heikkoja, mutta sitten onhan tuolla taustamusiikissa muutamia ihan hauskoja yksityiskohtia, joihin sitten kiinnittää huomiota. 36. on Georgian Tornike Kipianin You. Ja ei mulla oikeastaan tästäkään mitään mielipidettä ole, että ei tää nyt huono ole, mutta ei nyt sen erityisemmin hyväkään. Tää on vähempä sellainen hidas ja jää tietyllä tavalla jopa junnaamaan paikalleen. Ja onhan tää toki semmonen ihan kivan pieni ja kauniskin laulu, mutta se jää niin tasapaksuksi, ettei se anna oikeutta laulun sanolle tai merkitykselle. 35. biisi on Viron Ukusuvisten Telakivan. Tääkin biisi menee suosiolla sinne kategoriaan, niin mutta ei nyt sinällään huono, mutta ei sinällään hyväkään. Biisi on jo ihan taidokkaasti tehty ja huoliteltu, mutta mä inhoan näitä lyrikoilta. Tuntuu kuin tässä biisissä kaikessa paskasta syyllistettäisiin sitä toista osapuolta, että kaikkihan on aina sen syyt. Tai no onhan se tärkeää käsitellä sitä, että on hyvä lähteä suhteesta, joka ei ole hyvä tai toimi, mutta tässä sitä käsitellään sellaisella ärsyttävällä ja turhauttavalla tavalla, mikä ei edistä mitään. Varsinkin sellainen alun kaikki oli niin täydellistä, mutta sitten sinä pilasit kaiken, sinä olet syypää, sinä tuhosit tämän täydellisen asian, vaikka totuushan voi olla se, että suhde on voinut olla sille toiselle, josta tässä puhutaan, niin kuin suoranainen helvetti. 34. on sitten Itävallan Vincent Buenon Aamen. Jatkakaamme tässä Euroviisi-genressä, jossa valitettavasti ollaan jubitettu siihen vihaan ja katkeruuteen, joka toki on luontainen osa eroprosessia ja menetystä. Itse biisi on ihan sellainen kaunis, ihan kiva ja se sopii tähän biisiin valittuun haateisteemaan, mutta kuitenkin inhottavasti luodaan painetta ja syyllisyyttä tätä toista ihmistä kohden, vaikka parisuhteessahan on kyse kahdesta ihmisestä, ei vain yhden ihmisen tarpeesta. Kaipa se on jollekin voimattavaa esittää Euroviisussa biisejä eroistaan.
33. on Albanian Axel Peristerin Karma. Pysytellään toki nyt tässä erobiisi massassa, että voihan itku sentään näitä erobiisejä. Biisissä kuitenkin puolesta me saamme virkistävää vaihtelua, kun näkökulma muuttuu toista osapuolta syyllistävästä itseä syyllistäväksi. Tämä biisi on tavallaan kaunis, herkkä biisi erotilanteesta ja sen yksinäisyydestä sekä siitä syyllisyyden tunteesta, jota erossa voi toiselle osapuolelle syntyä. Tässä on taustamusiikissa pieniä sellaisia twistejä, joihin huomio tarttuu ja joka pitää sen kuuntelijan huomion, mutta ne ei vie silleen liikaa keskittymistä pois itse laulusta, vaan kivasti silleen täydentää biisiä. 32. on Iso-Britannian James Newmanin Embers. Tässähän alkaa olla jo menoa, että tämä on varsin sellainen näppärä ja kivalta kuulostava biisi, joka on tanssittava. Ja mä voin nähdä tämän joissakin bileissä Eurovisionin ulkopuolella. Tämä on sellainen mainio suoritus, vaikka kyllähän tässä jotakin puuttuu ja uupuu jotakin, mutta tämä on kyllä ihan niinku kerrassaan kuitenkin varsin hyvä. 31. on Pohjois-Makedonian Vasilin Here I Stand. Tämä biisi lähtee varsin hitaasti ja vaatimattomasti liikkeelle, mutta rakentuu siitä hiljalleen suuremmaksi. Tämä on niinku upea ja kaunis biisi, jossa on jonkunlaista herkkää voimaa. Et tässä on sellaista haaveilua ja maalailua ja tunnelmoa, mistä mä tykkään. Ja taustamusiikki kaikessa pienieleisyydessään ja vaatimattomuudessa toimii loistavasti tukien tätä biisiä. Ehkä kuitenkin tämä jää junnaamaan jollakin tasolla paikalla. Vaikka kyllähän tässä sitä niinku rakentumista tapahtuu hetkeltä. Että kyllä tähän ehkä olisi tarvinnut jotain lisää tukemaan, vaikka onhan tämä jo silleen kivat paketti jo näinkin. 30. biisi on Plus Kanton Voi Akuidarme. Tämä biisi alkaa nätisti ja kivasti silleen pienesti. Tämä on kaunis biisi, tässä on kauniit sanat ja tämä on niinku, ihana biisi. Mutta tietyllä tavalla, vaikka tämä onkin kaunis biisi, se ei silleen täysin kolahda sinne sydämen koloseen, jonne minun suosikki Euroviisi-biisit menee. 29. on Slovenian Ana Soklicin Aamen. Se on ihana ääni ja ihana biisi, ja niin tämä on sellainen kaunis ja lohduttava, ja taustamusiikki antaa tilaa itse laululle ja myös tukee sitä. Ja tämä onkin niinku kokonaisuutena varsin upea, ja tämä on tällainen herkällä tavalla voimakas ja voimaannuttava. Kerrassa on ilo korville ja ilo sielulle. 28. on Moldovan Natalia Kordienkon Sukar. Tämä on sokerista settiä ja mä en ymmärrä tätä. Biisinä tämä on toki ihan mainio ja taitava. Tähän on käytetty aikaa ja vaivaa selkeästikin ja laulaja osaa kyllä hommansa. Mutta lyriikat tekee tästä varsin jännän. Ja mä en itse tälleen aihetta kaihtavana aseksuaalina oikein perusta tämmöisestä biisistä, niin tää on vähän sellainen, että onks alloseksuaalit nyt ihan ok hetki. Seuraava biisi onkin 27. ja se on Serbian Hurricanein Loko Loko. No nyt tässä ainakin on niinku meinoa ja meininkiä sekä energiaa vaikka koko naapurikylällä jaettavaksi. Tästä tulee sellainen bilebiisi-fiilis ja tää on varmasti se biisi, joka lähtee soimaan terassilla kesällä ympäri Eurooppaa, jos vaan terassit nyt aukeaa tästä. 26. on Norjan Tixin Fallen Angel. Ja tää on kiva biisi. Ja tässä on jotakin sellaista, joka iskee, josta pitää. Mutta toisaalta mä olisin tästä pitänyt paljon enemmän, jos tää olisi ollut biisi tai Euroviisussa esimerkiksi muutama vuosi sitten, koska mun musiikkimaku on mennyt hieman eri urille siitä, mitä se on ollut. Mutta ei tää siltikään huono biisi ole, vaikka ei tää nyt ihan musiikkimakuuni kuulukaan. 25. biisi on Venäjän Manichan Russian Woman. Tää on sellainen veikeä biisi, jolla on kuitenkin tärkeä tarkoitus ja merkitys. Ja tää on sellainen tosi kiva biisi, jossa on todella paljon erilaisia koukkuja, jotka saa kuulijan tarttumaan tähän biisiin ja pysymään kiinnostuneena, vaikka ei ymmärtäisikään sanoja. Ja tässä on sellaista tietynlaista voimaa ja karismaa, mutta myös niinku kritiikkiä yhteiskuntaa kohtaan tavallaan. Tietyllä tavalla mä pidän tästä erittäin paljon. Mutta ehkä tietyllä tavalla nämä koukut on ehkä vähän liikaa mulle ja sen takia se ei mene sille mun suosikkeihin. 24. on Tšekin Penny Kriston Omaka. Tämä on sellainen vekkuli kiva biisi, jonka nimi on sellainen hauska sanaleikki. Tämä on todella kirjoitettu ja huoliteltu biisi, jossa on paljon yksityiskohtia, joita on varmaan mietitty tosi kauan. Ja tämäkin menee ihan varmasti bilebiiseihin. Tämä on sellainen biisi, jonka pistää päälle, jos haluaa kohottaa omaa tunnelmaansa. 23. on Latvian Samantha Tiinon The Moon is Rising. Tässä on tosi koukuttava alku, joka herättää heti uteliaisuuden.
Tästä tulee mulle mieleen niin paljon eri tekstiroolipelit, joissa mä oon ollut mukana lapsuudessani, ja mä rakastan sitä fiilistä ja nostalgiaa. Tätä biisiä kuunnellessa tuli ikävä erästä ylläpitämäni foorumiroolipeliä, jossa mulla oli yksi hahmo, joka todellakin niin kuin muistutti tätä biisiä. Ja tässä biisissä on sellaista girlboss-meininkiä ja tomeruutta, sellaista tiettyä itsevarmuutta ja sellaista hyvää ylimielisyyttäkin. Tätä biisiä kuunnellessa tuli fiilis, että pitäisiköhän tässä perustaa taas pitkästä aikaa foorumiroolipeli ja tehdä sinne hahmo, jolla laittaa tää tunnus biisiksi. 22. on Kroatian Albinan TikTok. Tämähän on varsin näppärä biisi, jossa on vähän sellaista jotakin ytyy tai ainakin sen yritystä, mutta ehkä vähän muutoin tää biisi jää vähän laahaamaan maassa. Et se on kyllä niinku mielenkiintoisia juttuja tuolla taustamusiikissa ja kertsi on varsin mainia, mutta ei tää nyt ihan siitä niinku lähde eteenpäin. 21. on Portugalin The Black Mamban Love is on my side. Tämä on sellainen mukavan kiva ja hieman erilainen biisi ja laulajalla on sellainen kivan uniikki ääni ja tää on ihan noheva. Mä tykkään tästä biisistä paljon, vaikka mä en oikeastaan osaa selittää edes miksi mä tykkään tästä. 20. biisi on San Marinon Sen hitin Adrenalina feat. Flowrider. Tässä biisissä on menoa, meininkiä ja hyvää fiilistä. Ehkä tässä on kuitenkin vähän liian paljon yritystä, mikä vähän näkyy ja kuuluu. Toisaalta tästäkin biisistä saattaa tulla sellainen terassibiisi, sellainen kesäbilebiisi, jota luukutetaan paljon myös niiden ihmisten keskuudessa, jotka ei oikeastaan seuraa Euroviisuja. Mä lisäksi mietin edelleenkin sitä, miten San Marino otti biisiin esiintymään Flowriden, mutta ei tainnut koskaan varmistaa, että hän on oikeasti valmis tulemaan esiintymään Rotterdamiin. 19. biisi on Azerbaidžanin Efendim Matahari. Tämä on varsin mainio biisi, jossa on sellaista tujua settiä, josta mä tykkään, ja joka pistää niinku tanssimaan. Kertsin taustalla oleva matala ääni on hauska lisä, joka tuo siihen kiinnostavuutta ja sellaista niinku tiettyä niinku moniulotteisuutta. Laulajalla on niinku tosi mukava ja niinku sellainen mielenkiintoinen tapa leikitellä äänellään ja tulkita tätä biisiä. 18. biisi on sitten Kreikan Stefanien Last Dance. Tämähän on varsin ja oikein mukava kappale, ja mä tykkään tästä kovasti. Ja Kirtsi on sellainen tarttuva ja napakka, ja se painuu hyvin mieleen. Ja mä tykkään tästä Kirtsin taustalaulusta taustalaulusta. Se tuo siihen kivaa täytettä ja pohjaa, ja laulajalla on oikein mainio ja ihana ääni, ja hänen tulkintansa tästä biisistä on niin silleen kiva. 17. biisi on Bulgarian Victorian Growing Up is Getting Old. Tämä on sellainen ihana ja kiva biisi, jossa on tiettyä sellaista herkkyyttä, myös sellaista haurautta, joka saa mut vaan toivomaan, että mä voisin halata Victoriaa. Ja samalla kuitenkin tässä on haurauden ja herkkyyden lisäksi sellaista tietynlaista vahvuutta. Se on niinku sitä voimaa, mikä tulee sen jälkeen, kun sä oot hajonnut, mutta sen jälkeen, kun sä oot kasannut itsesi taas uudestaan. 16. biisi on Kyproksen Elena Tsakrinoun El Diablo. Mikä mainio biisi. Tää on tanssittava ja mielenkiintoinen kivoilla twisteillä yksityiskohdilla, mutta sanotuksessa on varsin höpsiäkin lyriikan pätkiä, kuten All This Spicy Melts My Eyes, jotka kuulostaa varsin kömpelöiltä, riimittelyltä ja sellaisilta teennäisiltä ja pakotetuilla. Ja ne niin tarjoaa lähinnä vaan meemittelymahdollisuuksia Euroviisuvaneille. Ihan muutoin niin kohtalaisen vahva suoritus. 15. biisi on Maldan Destin Shemekasse. Tämä on sellainen ihana menevä ja letkeä biisi, jossa on sellaista tämäkkää asennetta ja itsevarmuutta, että mä tykkään tästä meiningistä. 14. kappaleen listalla on sitten Tanskan Fyr et Flammen Över Oss på Hinanden. On niin kuin tosi ihanaa kuulla Tanskaa Euroviisuissa. Tämä on sellainen noheva ja veikeä biisi, josta on niin kuin vaikea olla pitämättä edes vähäsen. Tästä tulee mieleen sellaiset niin kuin tietynlaiset iskelmät ja muut vanhat biisit, ja se luo niin kuin sellaista nostalgiaa ja tunnelmaa tähän. 13. biisi on sitten Romanian Roxenin Amnesia. Tämä on niin kaunis biisi, ja mä vaan haluaisin halata Roxenia myös niin kuin lujasti ja lohduttaa. Ja tää on niin upea biisi, niin kaunis biisi, niin hieno ja herkkä, mutta tietyllä tavalla myös vahva. Ja tästäkin niin kuin biisistä tulee mieleen se tunne, kun sä oot hajonnut, mutta sen jälkeen oot taas rakentanut itsesi kokoon ja yrität sitten levittää sitä löytämässä lohtua eteenpäin. Listalla sitten 12 on Sveitsin Skion Terrassi-kappaleella Tuut L'Univers. Tämä on niinku herkkä kaunis biisi, jonka tahtiin voisi vaan pyräyttää kyydeneen tai kaksi tuijotellessaan yöllä kattoa. Tähän sopii se, ettei tämä biisi sinällään lähde mihinkään seikkailemaan ja pysyy niinku pienenä, kunnes sitten räjähtää isommaksi keskivaiheella, mutta kuitenkin muistaa pysyä siinä olennaisessa. Tämä on vaan niin kaunis ja upea ja mahtava biisi. 11 on alankomainen Django McCroin Birth of a New Age.
tää on niin kiva. Tää on tosi jees, enemmänkin kuin tosi jees. Tässä on kiva biisi, ihanat sanat. Tää on sellainen lohduttava ja voimaannuttava ja niin nätti biisi. 10. biisi listalla on Belgian Hoverphonikin The Frangblaze. Tämä on sellainen mielenkiintoinen ja vähän erilainen biisi, ja tämä vie uusiin paikkoihin, ja ehkä jopa niinku alussa hämmenski. Mutta lopulta tästä muodostuttu sellainen tosi jees taustabiisi. Tämän tahtiin on just hyvä miettiä kaikkia niitä elämänvalintoja, ja todeta, että perkele, tässähän on oltu ihan väärissä paikoissa koko elämän ajan. 9. biisin on Ruotsin Tussen Voices. Tää on sellainen ihana biisi, tää on niin ihana ja upea ja voimaannuttava, ja tääkin on sellainen niin kuin lohduttava ja rauhoittava, mutta samaan aikaan sellainen, että tää antaa voimaa jatkaa ja taistella. Ja tästä tulee olo, ettei olisi yksin tässä maailmassa. Tää on vaan niin ihana. 8. meillä on sitten Islannin Dafi og Gagnamagniefin 10 Years. Tämä on sellainen tarttava biisi, jonka alku on ehkä vähän kuitenkin sellainen tahmea ja hidas. Ja tässä on niinku tosi mielenkiintoinen äänimaailma ja mä tykkään vähän sellaista niinku vanhan pelimusiikin tyylistä. Tää tarjoaa kontenttia. Tää ei niinku ehkä silleen ihan loppuun saakka pääse, mutta kuitenkin lähellä pyörii. 7. on Irlannin Leslie Royn Maps. Tää on niin kiva biisi. Tää on niinku rempsee, tää on letkeä. Tässä on niinku sellainen kiva meininki ja kiva tunnelma ja tää on niin ihana. Mä tykkään tosta tosi kovasti ja tää on sellainen voimauttava ja lohduttava biisi. 6. meillä on sitten Italian Måneskin Chitti e Puoni. Tää on sellainen menevä, toi rempsee ja rehevä. Nyt mennään, eikä meinata, ei odoteta, ei jumiteta, mennään. Tää osuu just niinku mun musamakuun sinne tiettyyn kohtaan ja loksahtaa sinne paikoilleen. 5. meillä on sitten Ranskan Barbara Praffin Volant. Tää on niin erittäin kaunista ja upeata ja niin nättiä ja herkkää. Ja mä oon ihan sulanut tälle biisille. Ja tää on niinku kuin puron solinaa ja kuin kevättuulta, kuin kastepisaroita kesäaamuna. Tää on niin ihaltavaa. 4. meillä on kotimaamme Suomen Blind Channelin Dark Side. Tää on niinku heräväkkä, voimakas, tarttuva, energinen, mutta toisaalta sitten vähän ehkä turhan etky ja helposti sortuu sellaisen me ollaan hulluja, me ollaan vaarallisia paskaan. Mut menoltaan niin helvetin ja vitun kova, vaikka oman maan edustaja onkin. 3. meillä on Australian Montagein Technicolor, ja tää on niin ihana biisi. Mä rakastan tätä niin helvetistä, tää on niin kiva. Ja tässä on sitä karismaa, sitä voimaa, sitä rohkeutta, sitä tsemppausta, jota elämänsä kaipaa. Mä oon niin surullinen siitä, ettei Montage päässyt paikan päälle todistamaan Euroviisuhuumaa ja olemaan osa paikan päälle tätä kokemusta. Mutta niin, hän on niin hyvä. 2. meillä on Liettuan The Rupin Diskoteku. Tää on niin perkeleen upea biisi, jossa vaan niinku kaikki täydellisesti. Tässä on tää rytmi, tää meininki, tää biisin sanat, esiintyjien taidot, karisma ja koko esiintyminen. Et ei tähän tätä osaa edes kehu tarpeeksi. Meillä on sitten voittajana, tässä on niinku ykkösenä ukrainen Goan Shum. Euroviisun voittaja ratkanut, että me käytä kaikki muut kotiin. Biisi on niinku kertakaikkisen upea ja oivaltava ja mahtava ja kaunis ja eihän tätäkään pysty edes oikeasti kehumaan tarpeeksi. Voihan juukelis. Mut hei, kiitos kun sä liityit mun seuraan. Kiitos kun sä kuuntelit tän minun rankin listauksen. Ja jos tää video oli mielestäsi mielenkiintoinen, niin pistähän toki tykkäystä tulemaan. Ja jos taas tää koko mun kanavan sisältö on kerrassaan mainiota, niin alan toki tilaajaksi. Se olisi sitten seuraavaan kertaan. Muistakaa katsoa Euroviisuja. Muistakaa ostaa energiajuomia ja muistakaa pysyä elossa. Hyvää yötä, hyvää päivää ja moikka!